minute. 5, 4, 3, 2, 1, aja. 250. Nyppy 80. Oikee 5 kirraa vähän. 20. Odotan vasen 5 kirraa. 60. Vasen 4 yli kirraa vähän. 70. Oikee 1 kirraa neloseksi. Aukee yli 40. Nyppy vasen 2 lyhyt. 200. Vasen 240. Nelosta. Loiva alku oikee 8 aukee. Viiskyt. Nyppy 30. Vasen 6. 40. Nyppy 100. Kolmosta vaan. Pikku nyppy ja odotan vasen 6. 20. Oikee 4. Aukee. Kirraa oikee 7 pitkä yli. 350. Nyppy 30. Eli tuolta. Nyppy 30, vasen 5 pitkä kirraa. 230. Pikku nyppy 70, odotan vasen 6 lyhyt. 140. Pikkunyppy ja oikee 3 kirraa 72. 480. Pitkä nyppy 350. Nypyn päällä nelosta sitten. Anna mennä tää kolmosen. Yes. Pikkunyppy 30. Pikkunyppy ja vasen 2 kirraa kutoseksi. 130. Vasen 5 aukee. 40. Oikee 2 kirraa, oikee 4 yli. Jatkuu oikee 1, 50. Pitkä nyppy heti vasen 4, 100. Pitkä nyppy 150. Nelosta. Nyppy 50. Loiva alku oikee 5 kirraa. Ja tähän oli varvainen nuotti. Nyppy täys 220. Nyppy 130. Vasen 4 yli. 100. Oikee 3, kirraa neloseksi lopussa yli, 60. Vasen 2 pitkä, kirraa kolmoseksi, aukee 80. Odota, oikee 4 aukee, kirraa neloseksi pirun pitkä. Sitten varmaan kolmosta pikku hyvin. 80. Vasen 3, 60. Nyppy 50. Nyppy 80. Pikku nyppy ja oikee 5 lyhyt. 80. Vasen 2 kirraa, vasen 3 lyhyt yli. 50. Pikku nyppy 100. Vasen 4 yli. 100. Ja sitten nelosta. Oikee 1 yli. 100. Oikea vasen 1 lyhyt, 50. Pikku nyppy 100, vasen 5 aukeaa lopussa yli, 70. Pikku nyppy 100, vasen 2 kirraa, vasen 4 lyhyt, 40.
oikee kaksi kirraa kutoseksi aukee. 120. Varovasti noitte sisäpenkkojen kanssa. Joo. Vasen kaksi kirraa kutoseksi 80. Vasen 3 ja odota oikee 7. 20. Vasen 6 lyhyt ja oikee 6. 20. Rykky heti vasen 3. 81. Vase 1 lyhyt, 70. Vase 1 20, oikee 4 sumppu. Ja vasen 3 lyhyt, 41. Oikee 1 kirra, oikee 3 lyhyt, 61. Oikee 1 lopussa yli 100. Pikku nyppy, vase 1 lyhyt, 40. Vasen 2, 100. Oikee 3 lyhyt, yli 20. Vase 1 lyhyt, 220. Vasen 1 lyhyt 60. Pikkunyppy vasen 3 kirraa vasen 7. 120. Pikkunyppy 20 odota oikea 7. Hyvä. Eli odota oikea 7. 80. Vasen 3 yli 80. Vasen 3 yli kirraa vähän 31. Oikee 3 kirraa vitoseksi 50. Pikkunyppy 20, vasen 2 kirraa kutoseksi 30. Vasen 1 lyhyt yli 50 alas, vasen 7 risteys pyöreä. Oikee 4 aukee. Kirraa kakkoseksi 380. Pikkunyppy 120, oikee 7 risteys. Yli. Pitkä nyppy 30. Pikku nyppy 150. Nyppy 160 yli. Pikku nyppy 30 vasen 7 risteys. Anteeksi, ei ole risteys. Ja oikee 7 kirra oikee 9. Se ei käänny. No. Tää on vähän huono. Joo, ympäri. Koita pakittaa. Vittu kun ne tulee kovaa tuolta. Menoks? Tyhmä virhe. Ei mitään. Oikee 7, kirraa oikee 9, 30. Vasen 5, kirraa 6. Ja oikee 8. Ja vasen 9. 20. Oikee 4, kirraa 7. Ja vasen 7, 40 yli. Ei tarvi ajaa aikaa kiinni. Oikee 7, lyhyt kapea, 180. Vasen 5 lyhyt lopussa yli. 70 yli. Oikee 5. 30. Nyppy 20, vasen 6 aukee. 70 yli. Nyppy 40. Nyppy 31. Oikee 5 lyhyt yli. 40. Nyppy 10, oikee 7. 60. Oikee 6 lyhyt. 70. Vasen 6 kirraa 7. 50. Oikee 3 lyhyt yli. 130. Pikkunyppy 20. Oikee 7.
200. Vasen yksi lopussa yli 70. Vasen 6,5 lyhyt. 280. Vasen 5 lyhyt. 80. Oikee 5 kirraa. 120. Vasen 6. Ja oikee 5. 150. Vasen 5 kirraa yli 30. Oikee 3 pitkä. 60. Vasen 4 50 alas oikee 8. Vasen 5 aukee pitkä, kirraa 6. Eli vasen 5 aukee pitkä, kirraa 6, 80. Oikee 4 lyhyt aukee, 170. Vasen 4 aukee, 50. Vasen 5. 250. Oikee 1,30. Vasen 3. Kirraa vasen 4. Lyhyt. 20. Nyppy 40. Oikee 1. Yli. 50. Nyppy 100. Oikee 7. Aukee. Kirraa 7. 2. Yli. 120. No niin. Me vaan. Oikee 4, 200. Nyppy 20. Oikee 1. Kirraa oikee 4. Aukee. Oikee 1. Kirraa oikee 4. Aukee. 40. Vasen 4 yli aukee. 100. Oikee 2 pitkä, kirraa 3, 70. Vasen 2 aukee, kirraa vähän, 170. Odotan vasen 5. Eli odotan vasen 5. 70. Oikee 3 kirraa, 40. Vasen 5. 40. Oikee 6 yli, 150. Vasen 2 kirraa 5, 30. Oikee 5 kirraa 7, 100. Rytky ja vasen 5 pitkä kirraa 6, 100. Odotan vasen 7. Eli odotan vasen 7. 140. Odota oikee 7. 80. Maali 20. Oikee 6 lyhyt. Voi mä sano.